Pahoittelen, että tässä kesti näin kauan. Tässä on kuitenkin nyt kaksi viimeistä kirjettä, mitkä mulla on jäänyt unboxaamatta saamattomuuteni vuoksi. Mä olisin voinut toki unboxata ne videon ulkopuolella, mutta se mun mielestä kukistaa tarkoituksen kaikelle tälle, kun mietitään YouTube-yhteisöllisyyttä. Se oli vaan kaikkein kamalinta, että se toinen Brodepatukka-kirje, niin sittenhän mulla oli nälkä ja suunnaton hätä, niin mä oon nyt pikkuhiljaa syönyt niitä tässä, niin se on mun mielestä vähän surullista, mutta jälleen kerran, koska tää on niinku kuitenkin kysymys on siitä, että mä oon edelleen niitä samoja, niin me voitais edes yksi käydä tässä vielä lävitse, vaikka me about tiedetäänkin, mikä se sisältö tulee olemaan. Ja edelleen niitä ei tarvii tosiaan jännittää. Oho, nythän täällä on jotain muutakin jo. Niitä ei tarvii tosiaan jännittää, että jos täällä joku viesti on, niin mä en tietenkään niinku tuupittamista. Mitä mä oikein selitän? Pää on ollut ihan jäässä tänään. Niin en tietenkään sitten niitä lue tai päädy lukemaan. Nämähän on Sonin nappulat. Voisiko nämä olla semmoiset hyvätkin? Pitää jossain vaiheessa testata tosiaan, että mulla on itse asiassa muutamat napit, mutta niissä passoissa sun muussa äänenvärissä on ollut mulle vähän ongelmaa ehkä. Ne olisi ehkä selkeästikin kokeilun arvoiset nappulat. Mutta täältähän tulee muutakin elektroniikkaa. Hei, mikä täällä oikein on? Siis mikä täällä on? Onko se niinku koko setti vai? Oho, mikä tää on nyt? Oottakaa, ensin pitää. Se paljastuikin sieltä proteiinipatukoiden keskeltä ja mä oon näin kauan tässä burgeroinut ja jättänyt avaamatta. Ottakaas vähän. Tää syöksyy suukkuliin ensin, et mä jaksan kuvata loppuun asti. Elikkä Gainomax Protein Bar Chocolate Orange Flavor. Yllättävän kova tääkin. Mut mun on pakko tässä vaiheessa vielä, nyt kun mä oon näitä proteiinipatukoita tässä aikani maiskutellut, niin mun pitää vielä yksi juttu näyttää teille, mikä ansaitsee erityisen kiitoksen. Mä olen nimittäin tätä käärepaperia säilyttänyt törkeän kauan niistä ensimmäisistä avaamisvideoista lähtien, koska mun oli tarkoitus antaa tästä palautetta. Jukurttipäällysteinen musta herukkapatukka saa multa vuoden yllättäjäpalkinnon. Tää tämmönen violetin valkoinen wrapperi, niin mulla oli niinku kaikkien proteiinipatukoiden suhteen ehkä ennakkoluuloja, mutta tää oli ehdottomasti yksi kovimmista. Aivan sairaan kova. Varmaan paras noista protskupatskuista, mitä on tullut näissä lähetyksissä. Yllätyin kyllä, koska en defaultisti lähtisi ehkä itse ostelemaan jukurttipäällysteistä musta herukkaa. Mutta onneksi tulikin Ebola 05 tämmönen lähetys, koska nyt tiedän sitten jatkossa, kun käyn kaupassa, että mikä se patukka saattaa itselläni olla sitten. Ja täällä on vielä yksi. Ja mä olen todella tyytyväinen, ettei se ollut Jelly Layer. Okei. Sitten asetaan nämä syrjään ja tutkitaan vähän, että mistä tässä on oikein. Ei siellä toden totta ollut minkäänlaista viestiä. Mutta nyt on Ebola 05 tempaissut ja pistänyt MP3-soittimen. Nää on vaan just, mikä mua niinku harmittaa vähän MP3-soittimissa. Okei, siinä on vielä elämääkin. Niin tätä ei tohdi kauheasti niinku käytellä silloin, kun... Meneekö tosta? Ei, joo, en mä...
Nyt haluu varmaan silleen mitään, mutta mä haluaisin power off. Saako sitä mitenkään? Anyways, niin mun mielestä se keliolosuhteidelle alttius on kaikkein pahin näissä MP3-soittimissa. Varsinkin kun tää näyttää tämmöseltä vähän teknisemmältä vekottimelta, niin tätä ei sitten ehkä uskalla ihan kaatosateessa käyttää. Mut muuten ihan loistava lahja kyllä. Mä pystyn ympäämään tänne kaikki mun musat ja sit siinä vaiheessa niin tulee ehkä paljon enemmän kuunneltua, kun tää on matkassa mukana. Mutta tuossa on tommonen. Every moment has its music. Ja nyt jos mä haluan. Hei, tässä on okei, selkeästikin tässä on paljon opeteltavaa mulle. Mä en niinku. Joo, tolleen se sammuu. Mä en nyt viitti tässä unboxaamislähetyksessä tätä tämän sielun elämää sen enempää käydä läpi. Mutta siirtäkäämme nämä syrjään. Kiitos vielä kerran. Sitten olisi tarkoitus tätä pakettia lähteä saksimaan tästä. Tälleen kun katsoo, niin se on mun mielestä kaikkein jännintä. Näkee vähän, että mitä kaikkea tää sisältääkään. Tuossa on tietysti viesti, niin sen takia me ei, toivottavasti mä en muuten totakaan turmellut tossa. Täällähän on kaikenlaista. Ensiksi näyttäisi olevan suklaatiydeä. Onko se? Chiliä ja sea saltia. Noir. Au piment rouge. Ja dark. No, okei. Okay. Mun täytyy ottaa iisisti suklaan kanssa, koska muuten saattaa tulla ongelmia. Pitäisi osata syödä maltillisesti eikä kaikkea kerrallaan. Sitten tän jos olisin tiennyt aikaisemmin, niin olisin hyödyntänyt näitäkin kaikenlaisissa jutuissa. Sääli, ettei tullut tosiaan avattua niitä aikaisemmin. Committed to protecting the environment. Having children's creative development at heart means we are committed to environmental protection and sustainability to ensure a safer tomorrow. Solar powered. Nää tussit on solar. Mut kaikkein siisteintä olisi tosiaan tehdä joku tussukkavideo uusilla tussukailla. Mikä se tämä on? Okei, mitäs tää nyt niinku valmistetaan sitten, että niin tääkin voisi olla, tiettäks te, niihin flunssaisiin hetkiin. Mulla on tänä aamuna ollut vähän semmonen tilttiolo, flunssainen olo. Niin tämmönen höyryävä sipulikeitto, niin voisi olla kyllä ihan uskomattoman kova. Jos vaikka, mä en tiedä millä sitä niinku maustelis. Sitten fikapuuraa, omena mustikka vadelma. Onkohan mulla joku kunnon astia, millä mä voin tän valmistaa? Menisikö tää myös mikrossa? Ei kyllä kerrota. Tuolla ne ohjeet on, mutta täällä on lisää puuraa. Kattokaa, sieltä se tulee. Tällä kertaa kaurahietäle vadelmapuuraa. Puurokin on kyllä aika solid. Sitten täällä on. Tässä ei lue. Niin, mulla on se postikorttiseinä nykyään. Niin tämähän on aika hullua, koska mulla on ne, oottakaas, se on onneksi
koska se postikorttiseinä tässä kävi just äsken sillä tavalla, että ne onkin tippunut. Niin mulla on tämmösiä 3D-dinoja. Seuraavaksi 3D-tortoiselle. Käsittämätöntä. Ja sitten viimeinen vielä. Niin nythän me päästään tästä näin niinku tekemään aika mielenkiintoinen seinä pyhällä kolminaisuudella. En olisi arvannut, että tulee vielä yksi tämmöinen. Ja aivan eri lähettäjältä. Mä en tosiaan saanut noita seinälle. Harmittaa vähän se. Tuossa on viesti. Mä viestin luen varmastikin videon ulkopuolella, koska tää uhkaa nyt venähtää. Täällä on vielä viimeinen juttuli. Nyt kyllä vähän ihmetyttää. Kai tämän saa avata tässä niinku videolla. Mä en oikein tiedä, että mikä tää voi olla sitten. Varovasti. Kuumottaa. Ettei tuhoudu mikään. Onks tää ei? Selvä. Tämä on mulle kyllä nyt maailman syvin mysteeri. Siellä ei ole muuta välissä. En osaa sanoa. Jonkinlainen kirahviolentohan tämä tietysti voisi olla, mutta... Ja sen olisikin saanut lukea videolla. Tuumin, että en olisi ilman lupaa lukenut, mutta nyt otetaan vielä toi tarra pois tästä. Kiitos lukuisista inspiroivista, viihdyttävistä ja ajatuksia herättävistä 5/5 videoistasi, joilla olet piristänyt työ- ja vapaa-päiviämme. Videoita katsellessa on erityisen mukava huomata, kuinka pitkän tien olet käynyt alkuaikojen aamutakin sävytteisestä vahvan syrjäytymissektorin elämäntavasta tähän päivään. Toivottavasti myös sinä huomaat tämän kehityksen. Tupakka ja lohtukoffi ovat vaihtuneet itsekuriin, luovaan työskentelyyn ja muita auttavaan pohdiskeluun. Tapaat aliarvioida ja ylianalysoida omaa itseäsi ja kykyäsi. Vaikka todellisuudessa olet erittäin älykäs, lahjakas ja valloittava persoona, joka voisi tahtoessaan rikastuttaa muiden elämää muutenkin kuin vain videon keinoin. Seuraavaksi jotain outoa, mutta ei tavatonta. Huomasit varmaan, että ohessaan sinulle hieman maistiaisia ja muuta kivaa rohkaisemaan syksyisiä ponnistuksia kohti entistä parempaa henkistä hyvinvointia. Mä luin vaan tohon asti, että kohti entistä, mistä mä menin burgerointimodeen. Olet vihjannut, että tussit ovat lopussa. Mulla on itse asiassa ne puuvärit korvaamassa ja rakastamme piirtovideoitasi, joten päätimme hankkia sinulle uudet hienot italialaiset merkkitussukat. Palkintoneen onnistuneesta namilakostasi tarjoamme sinulle aitoa sveitsiläistä laatukahvisuklaata, jota kelpaa nauttia vaikkapa tuotetestin merkeissä. Iloisin syysterveisin Ilkka, Jasmiina ja Pyry. Toivottavasti yläpeukotat myös korttia, koottavaa onnenhirveä, puuroja ja luomusipulisoppaa Sysmästä. Peukutan kaikkea. Se on vaan, että mulla ei ole niinku tästä mitään hajua, mutta mä saatan yrittää pinnistää jossain vaiheessa, että tulisi onnenhirvikin kootuksia, että mun täytyy nämä osaset nyt vielä käydä läpi tossa, ettei se jäisi ohi sektoriin, mutta unboxing-video, joka kestää 20 minuuttia, joten... Tai siis mä en trimmaa tämän tietysti joksikun järkevämmän pituiseksi, mutta anyways.
Piirtovideo on itse asiassa tulossakin. Mulla on sille aika mielenkiintoinen konsepti tässä. Kiitoksia rohkaisevista terveisistä. MP3 soittimista Ebola 05:lle. Proteiinipatukoista, suklaasta, kirahveista ja hirvistä ja sipulisopasta ja tussukoista. Nyt mun on pakko lähteä editoimaan tätä videota kasaan. Muuten tästä ei tule mitään. Vähän on pää pyörällä. Mut joo, kiitti et katoit. Nyt lähdetään laittamaan video takaisin.